Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Kiitti, että sä hoidit meidät Olosmella. Mä meinattiin kyllä tosissaan paskaskaa. Miten kova lensi teillä oli? Kova. No, en järjestänyt teitä ulos huvin vuoksi. Tarvitsen lennosinä ja mentiinsä. Eniten haluan Roopen. Ei käy. Me tehdään vaan kovia keikkoja. Niin totta kun mun nimi on Paskanaama. Korota se ainakin vittu, tai unohda koko juttu. Paskassa. Selvä. Ja tulee lisää Roopeseta. Valitan, pojat. Tarvitsen täällä teitä kiltteinä. Ankkaviikon toimittaja on tulossa iltapäivällä tekemään vittua meidän perheestämme. Ja tulee lisää Roopeseta. Ja tulee lisää ja vielä popcorninkin. Ja vielä. Koettele, pojat. Sinä turpa paska. Täältä tullaan! No mikä on suunnitelma, hä? Penni 1, 2, 3. Hei, paskaparta. Onpa sulle paska Pepe naamassa. Hei, mitä vittu?